Tervetuloa. Minä tässä vain poseeraan uuden muotokuvan vuoksi. Sillä suuri päivä on taas tulossa. Ja ei, en tarkoita tällä kertaa olympialaisia. Ne menivät jo. Tarkoitan totta kai Jyväskylä Pridea. Pidetään pieni tauko. Sillä tänä vuoden teemana on liikuntarauha kaikille, koska henkeen ja vereen pidettävien gladiaattoritaisteluiden aika on jo ohi. Nyt on aika varmistaa, että liikunta on mahdollisimman turvallista meille kaikille. Joten, missä sinä olet kokenut olosi turvalliseksi liikkua? Miten teillä varmistetaan, että tilat ovat mahdollisimman turvallisia ja hyväksyviä kaikille? Kerro meille ja tule kanssamme 7-13. syyskuuta juhlistamaan Jyväskylän kaduille ja marssimaan tasa-arvon vuoksi. Voimme jatkaa.